Okei, sit tarkistetaan tää läksy, minkä mä annoin viime kerralla. Kuinka moni on tehnyt. Tää paperi, missä on yhtälöitä. Eli heti ensimmäisenä ykkösessä ylhäällä 3x plus x minus 2 on yhtä kuin 0. Nyt tää täytyy 2 kertaa x. Kyseessä on siis toisen asteen yhtälö. Montako ratkaisua löytyy toisen asteen yhtälölle? 2 toisen asteen yhtälö. Eli nyt jompikumpi näistä tekijöistä, jos on 0, niin koko yhtälön arvo tulee 0. Katsotaan tää, tässä on aika helppo tää jälkimmäinen, että mikä tulee x paikalle, jos arvot saadaan 0, x miinus 2 on 0, joten x on 2. No täällä kans nollasääntö pelaa, eli jos mikä tahansa kerrottuna 3 on 0, niin x paikalla tulee tietenkin. Mikä on toinen ratkaisu? Mikä tää on? Joku leffa. Jopa x on 0. Onneksi teillä ei ole tuollaista koulussa.